Hei ja tervetuloa kuuntelemaan kestävän digitaalisen kaksoissiirtymän podcastin toista jaksoa. Minä olen Merja Mäkipelkola ja toimin tämän podcastin juontajana. Tänään podcastin teemana on digitaalisten järjestelmien myynnin automaatio. Keskustelijana meillä on tänään Jakke Vyyryläinen Lemonsoft Oystä. Hei ja tervetuloa Jakke. Pasi Kokko Riveritiltä. Hei Pasi ja tervetuloa mukaan. Moi. sekä Teemu Lahti myynnin maailmasta. Tervetuloa mukaan Teemu. Moi moi. Yes. Kertokaa lyhyesti vähän yrityksistä tänne ja mistä tulette sekä yrityksen toiminta-alueesta. Ja aloitetaan jakke sinusta. Joo, kiitoksia. Lemosot Oyj on Vaasassa 2006 perustettu ohjelmistotalo, joka on erikoistunut pk-sektorin yritysten toiminnanohjauksen ratkaisuihin teollisuuden tukkukaupan rakentamisen tilitoimistojen toimialoilla. Kyllä. Sitten Pasi, ole hyvä. Riverite on. Se ei ole perustettu 2018 vuonna. Me ollaan erikoistuttu ohjelmistorobotiikkaan, integraatioihin ja tiedolla johtamisen ratkaisuihin. Kyllä, kiitos Pasi. Sitten Teemu. No, joo, OU Oy on B2B-markkinointitoimisto ja me erikoistaan kasvuhaluisten tai kansainvälistyvien pk-yrityksen markkinoinnin ja myynnin, myynnin kehittämiseen ja tarjotaan käytännössä kaikki tarvittavat markkinointipalvelut näiden kasvuhaasteiden ratkaisemiseksi. Kyllä. Keskustellaan hieman lisää digitaalisten järjestelmien käyttöönotosta, kehityksestä sekä myynnin integroitumisesta järjestelmiin. Kertokaa, että minkä takia yritysten tulisi harkita järjestelmäautomaation käyttöönottoa myyntiprosesseissaan ja minkälaisia etuja se voi tarjota? Aloitetaan Pasi sinusta. No, ylipäätään automaatio kaikissa organisaation toiminnassa mahdollistaa tehokkuuden parantamisen. Pystytään vähentämään virheitä kaiken, kaiken näköisissä vaiheissa ja pystytään skaalaamaan toimintaa helpommin lisäämättä ihmistyöntekijöitä. Kyllä. Täydentääkö Teemu seuraavaksi? No joo, käytännössä automaatio, ajatellaan, niin yksi suurimpia sen hyötyjä melkein, melkein missä vaan markkinoita ja myyntiin liittyvässä on se, että sillä on saavutettavissa nimenomaan sitä tehokkuutta. Pystytään paremmin ohjaamaan ihmistä ajan käyttöä niihin asioihin, missä sitä erityisesti tarvitaan. Jos se on myyntiä, niin varmistaan, että automaatiot hoitaa sitä rutiinitehtävää taustalla ja myyjä pystyy sitten keskittymään siihen, että pystyy tuottamaan palavereissa sitä lisäarvoa, lisäarvoa asiakkaalle ja saa pätee siihen markkinointiin, että pystytään suoraviivaisesti omasta sitä toimintaa ja ohjaan, ohjaan toimenpiteitä huomattavasti paremmin sitten datan avulla. Kyllä. Jatkaako Jakki vielä sieltä? Joo, kyllä. se tehokkuuteen ja skaalautuvuuteen hyvin pitkälti automaation hyödyt, hyödyt kokonaisuutena menee, että vapautetaan sitä ihmistyötä tekemään niin kuin oikeita tavallaan vaikeampia asioita ja annetaan automaation hoitaa rutiinit ja huolehtia, että joku tietty prosessin vaihe menee sovitulla tavalla aina. Samalla lailla, ettei, että tulee tasalaatuista hyvää palvelua. Kyllä. No miten järjestelmäautomaatio voi auttaa yrityksiä virtavielmaistamaan myyntiprosesseja ja lyhentämään myyntisyklejä? Vastaako Teemu tähän? No joo, mä voin aloittaa. Se Pelkkä, totta kai ajankäyttö on yksi, yksi iso asia, mikä tietysti parantaa yleensä sitä myyntiprosessin tai myyntisykliä, että kun pystytään käyttämään se aika oikeisiin kohtiin myyjien osalta ja sitten hyödyntää sitä automaatiota nimenomaan siihen, että saadaan huomattavasti paremmin kerättyä asiakkaista sitä dataa, dataa taustalle. Ja kun tullaan myyntipalaveriin, niin mulla on pystytty jo todentamaan huomattavasti paremmin se, että mikä se asiakkaan kipupiste on ja sitä kautta se myyjä pystyy keskittymään paremmin niihin olennaisiin asioihin ja sitä kautta todennäköisesti lopputulos on sitten asiakkaan näkökulmalta huomattavasti parempi. Kyllä. Kumpi jatkaa? No, mä voin sanoa tähän väliin, että kyllä, täysin samaa mieltä tuosta. Ja vanha lause on, että tietoa on valtaa, ja kun meillä on asiakkaasta tai ylipäätään mistä tahansa asiasta riittävästi tietoa, niin silloin pystytään paljon helpommin viemään asiaa äh, sillä lailla eteenpäin, kuin, kun halutaan. Kyllä. Onko Pasilla täydennettävää? No joo. Esimerkiksi tarjousten ja sopimusten Automatisointiin helpottaa huomattavasti sitten sitä ihmistyötä ja, ja, ja niissä tekoälyn avulla on, on sitten myös saavutettavissa ihan, ihan aidosti hyötyjä. Kyllä. No mitkä on keskeiset hyödyt asiakkuudenhallintajärjestelmän CRM käytöstä niin kuin myynnin automaation osalta? Ja pystyykö CRM hyödyntämään semmoista organisaatiot, missä ei käytännössä ole myyntiä? Minkälaisia hyötyjä se tuo tämmöisessä organisaatiossa? No vaikka vaikka yrityksellä ei sitä omaa, omaa niin kuin konkreettista isoa myyntiorganisaatiota ole taustalla, niin joka tapauksessa jossain määrin sitä asiakastyötä täytyy yrityksessä pystyä tekemään jonkun henkilön. Ja taas kerran silloin kun organisaatio tai myyntiorganisaatio ei ole taustalla, niin silloin erityisesti on se paine, että pitäisi pystyä toimimaan tehokkaasti. Ja nimenomaan se CRM-järjestelmän tuottama automatiikka, että esimerkiksi asiakaskontaktoinnit, tapaamiset, sähköpostiviestinnät pystytään tallentamaan sinne automaattisesti säästää huomattavasti sitten jokaisen henkilön aikaa ja se ei vaadi, että sen täytyy olla, täytyy olla pelkästään, pelkästään sen niin kuin myyjän tekemää, vaan esimerkiksi asiantuntijapalvelubisneksessä niin asiantuntijat on yleensä asiakkaisiin yhteydessä, ne tekee sitä työtä, niin se pystyy tuomaan myöskin heille sen huomattavan ajansäästön ja systemaatiikan nimenomaan, että se CRM varmistaa sen, että kaikki menee, menee talteen oikeaan paikkaan. Kyllä. Onko jakella täydennetty? Joo, oikeastaan voisi sanoa vähän leikkisesti, että CRM pitäisi olla lakisääteinen työkalu joka ikiselle yhtiölle, yritykselle, koska sillä on oikeasti merkittävä hyöty siinä. Ja yrityksen sisällä CRM pitäisi olla jokaisen henkilön työkalu, koska asiakaskontakteja tapahtuu, on sitten yritys iso tai pieni, on siellä viisi työntekijää tai 500. niin jokainen on jollakin lailla kontaktissa asiakkaan kanssa. Ja se tietomäärä mitä asiakkaasta saadaan, kun sitä osataan oikeasti, oikeesti hyödyntää, on valtava ja yritys pystyy sitten hyödyntämään sitä, kun se on järkevästi kaikkien saatavilla. Kyllä. Onko Pasilla täydennettävä? No kyllä tässä aika, aika, hyvin tuli tämä CRM käsitelty. Kyllä, joo. Kuinka järjestelmäautomaatio voi auttaa yrityksiä parantamaan asiakaspalvelua ja tarjoamaan räätälöityjä ratkaisuja asiakkaille? Pystytäänkö asiakkaita kuinka hyvin yksilöimään järjestelmäautomaation avulla? jos mä ekana sanon, niin nimenomaan toi on se yksi ydinsyy tai ydinratkaisu siinä, että järjestelmät nimenomaan pystyy yksilöimään, yksilöimään kunkin asiakkaan niin kuin hyvin personoidusti. Ja jos nyt ajatellaan, tuota case use tai use caseja, niin esimerkiksi nimenomaan sillä pystytään varmistamaan se, että asiakkaalta oikeassa aikaa kysytään vaikkapa palautetta, että hei, miten, miten sä oot nyt kokenut tämän meidän pala palvelun toistaiseksi, missä on ehkä niitä parannuskohteita. Ja nimenomaan pystytään sitten varmistamaan, että automaatio taas hoitaa sen kyselyn, mutta tuottaa oikealle henkilölle sen pal Lautteen, että hei, ensi kerralla kiintä vähän enemmän huomiota tähän, tai tuossa on asia, mitä se asiakas ehkä tässä kohtaa olisi vielä lisää kaivannut. Kyllä. Onko Jakela tai Pasilla lisättävä? No oikeastaan tuohon voisi sanoa sen, että robot, robotin tekemä kysymys vaikkapa jossakin kohtaa pystyy heti sitten tehostamaan paljon, paljon, että lähdetään oikeaan suuntaan viemään jotakin kysymystä tai muuta asiaa. Kyllä. No kuinka automaatio voi ottaa yrityksiä hallitsemaan ja seuraamaan myyntitiimisen suoritusta? kuinka paljon tehostuu myynti automaation avulla? No oikeastaan kaikkihan lähtee mittareista, ja jos mittareita pystytään paremmin seuraamaan automaation kautta ja tehostamaan ihmisten ajankäyttöä, niin näkisin, että mittarit on, on siellä se tärkein asia, jota sitten automaation kanssa pystytään hyödyntämään ja tehostamaan paremmin. Kyllä, ja sama esimerkiksi nimenomaan raportoinnin näkökulmasta, niin järjestelmät pystyy huomattavasti ihmistä nopeammin ja tehokkaammin tuottamaan sen datan, datan siitä, että mikä se meidän tilanne tässä on ja esimerkiksi tuottamaan hyvinkin reaaliaikaista ennustetta siitä, että miltä meidän loppuvuoden myynti näyttää tällä hetkellä ja just se konkreettinen, että se myynnin automaatio, niin valtaosa myyjän ajasta menee siihen, että se kirjoittaa sähköpostia, se soittaa puheluita, se kirjaa tapaamisia, niin nämä on semmoisia hyvin yksinkertainen esimerkki siitä, että todellisuudessa järjestelmäautomaatio mahdollistaa sen, että nämä kirjautuu talteen nimenomaan sinne CRM-talteen, CRM ei kenenkään tarvitse alkaa manuaalisesti niitä kirjaamaan. Kyllä. Joo, onko teillä jotain hyviä käytännön esimerkkejä, mitä on tullut työn, työn ohessa tähän, tähän aiheeseen liittyen? Esimerkki, keissejä, aloittakaa vaan. No joo, mä voin, voin ottaa tuosta, tota, ei ehkä niinkään automaatioon liittyen suoraan, mutta ylipäätään siihen, että saadaan systematiikkaa, niin kuin nimenomaan lähdetään sieltä mittareista, määritellään ne mittarit, määritellään tavoitteet ja aletaan oikeasti seuraamaan niitä, niin kyllä sellaisella, sillä toimintamallilla, niin yleensä saadaan organisaatiosta, on se taas kerran pieni tai iso, niin enemmän tehoja irti ja joka tapauksessa parempi seuranta. Joo, nimenomaan näin ja, ja vähintäänkin, että aina hankala sanoa, että mikä se niin kuin ei ole yhtä lukemaa, minkä saa kaikki, kaikki irti silloin, kun automaatioita hyödynnetään, mutta hyvin paljon on meillekin pystytty yrityksen kautta todentamaan sitä, että kvartaaleittainkin on pystytty myyntiä tehostamaan ja esimerkiksi myyntiä kasvattamaan 20 prosenttia ihan sillä vaan, että on tuotu se automaatio sinne ja se pelkkä työkalu ei välttämättä ole se ratkaisu, vaan että siinä tulee myöskin se, että automaatiot pystyy sillä datalla kertomaan myöskin, että hei, missä meidän myyntiprosessissa on esimerkiksi ne kipupisteet tai kitkapisteet, mihin se yleensä jää jumiin ja sitä kautta tarjoamaan taas sitten, että hei, tämä on se oikea kohta, mihin yrityksessä pitää fokusta laittaa. Joo, kyllä. Näistä mittareista, kun puhuttiin, niin automaatio tuo Tuo reaaliaikaisuutta siihen ja sitä kautta päästään sitten nopeasti kiinni näihin ongelmakohtiin tai, tai myös hyviin asioihin, että voidaan palkitsemista myös suorittaa oikea, oikean datan perusteella. Kyllä. No jatka asiaa että mikä rooli tekoälyllä on myynnin automaatiossa ja kuinka se voi tuoda lisäarvoa yrityksille? No ehkä yksi selkein esimerkki on tämmöinen chatbotti, joka osaa keskustella kuten ihminen. Siinä, siinä ollaan aika paljon kehitetty nyt viime aikoina, kuten näiden isojen kielimallien kanssa on nähty. Chatbotin avulla voidaan myös antaa sellaisia henkilökohtaisia suosituksia siihen asiakkaan ostohistoriaan tai käyttäytymiseen perustuen, sekä myös sitten räätälöityä sisältöä tuotteista tai palveluista räätälöidään juuri sen asiakkaan näköiseksi ne kuvaukset. Kyllä. Onko Teemulla tähän lisättävää? No joo, toi chatbotti on yksi hyvä tai loistava esimerkki ja esimerkiksi jos ajatellaan, ajatellaan työssä käyviä tai myyntiorganisaatiota, niin ihminen on töissä yleensä 8-16 välillä. Chatbotti tekee hommia 24-7 ja se, se tota, on kuitenkin fakta, että ihmiset miettii tällaisia ostoprosessia asioita myöskin ilta-aikaa riippuen toimialasta, niin chatbotti varmistaa sen, että se apu on saatavilla, saatavilla aina kun se asiakas sitä, sitä siellä tarvitsee. Ja tota, totta kai nimenomaan tämä chat ratkaisut on sellaisia, mitkä tarjoaa mahdollisuuden siihen, että pystytään sähköposteja kirjoittamaan puolittain automaattisesti ja, ja, taas tarjoamaan sitä kautta uutta tehokkuutta ja lisäarvoa asiakkaalle ja helpottaa siinä kiteyttämissä myöskin, että mihin kannattaa viestissä keskittyä. Joo tuo kohdennettu sisältö oli hyvä nosto. Ja sitten tosiaan se, että valtaosa erilaisista asiakaspalvelu, niin kuin, asiakaspalveluista on auki käytännössä 9-16. Ja sitten taas ihmiset, jotka tarvisi jotain, jotain apua sieltä, niin on sitten usein taas varattuna omissa töissään 9-16, niin tavallaan se 24-7 automatiikan tuoma palvelu, niin se, sillä pystyy merkittävästi erityisesti kuluttajapuolella parantamaan sitä asiakaspalvelun laatua ja tavoitettavuutta. Kyllä. No kuinka yritys pystyy parhaiten varmistamaan, että järjestelmä automaatio integroituu saumattomasti olemassa oleviin prosesseihin ja teknologiaan? Mä voisin oikeastaan tuohon sanoa, että oikeastaan ihan samalla lailla kuin mikä tahansa projekti, Eli määritellään tavoitteet, mitä halutaan, määritellään oikeat resurssit, mitkä niitä tekee, aikataulutetaan ja jaetaan tietoa. Jos on jossakin tämmöisessä asiassa useita osapuolia, niin se, että kaikilla on sama reaaliaikainen tieto ja tiedetään, missä mennään, niin, niin, niin silloin ei tule ei ylläreitä ja homma menee maaliin tehokkaasti. Kyllä. Jatkaako teemu? Joo, tuossa nyt tärkeimmät on, että aina kun lähdetään tällaista hanketta tekemään, niin se huollinen suunnitelma taustalle, resurssointi, niin ne on, ne on tärkeitä. Ja muutenkin se koko käyttöönottoprosessi niin täytyy, täytyy suorittaa huolesti loppuun asti. Ja toisaalta kuitenkin muistaa se, että järjestelmät tekee paljon, mutta on siinä myöskin aina sillä ihmiselläkin se vastuu, että hän on, on siinä mukana ja osallistuu ja tekee ne, tekee ne tavallaan tarvittavat asiat, varsinkin ne käyttöönotossa ja se järjestelmä ei tule vaan taustalle hoida asioita asioita kokonaan automaattisesti, vaan silti ihmisen pitää olla mukana analysoimassa ja hyödyntämässä sitten sitä tietoa. Joo, tähän voisi, voisi lisätä vielä semmoinen, että kannattaa harkita ja miettiä sitä integraatiotapaa, että käytetäänkö ihan erillistä alustaa siihen vai yritetäänkö sitten kahdenvälisiä sovelluksia aina jomman kumman sovelluksen omilla, omilla tota, rajapinnoilla tai he, näiden sovellusten omilla mahdollisuuksilla integroida. Yksi tärkeä asia vielä se, että vaiheistetaan nämä projektit ja käyttöönotot, ettei yritetä liian isoa palaa kerralla tehdä. Kyllä, kiitos Pasi. No mitä neuvoja ja vinkkejä teillä on yrityksille, jotka harkitsevat myynnin automaation käyttöönottoa? Aloittaako Jakke? No joo, oikeastaan ihan voisin voisi vähän samaa, samaa toistaa, että oikeastaan ihan mikä tahansa kehitysprojekti tai kehitysmalli, niin suunnitelma ja tavoitteet. Se on niin kuin se tärkein asia ja, ja, ja en, ennen kaikkea niiden kipupisteiden tunnistaminen, että mitä halutaan kehittää ja mihin suuntaan halutaan viedä ja siitä se hyvästä suunnittelusta asia lähtee liikkeelle. No joo, mä voin lisätä neljä, neljä semmoista omaa bullettia, mitkä, mitkä on semmoisia oma, oman näkökulman osalta todella tärkeitä asioita. Että muista hyödyntää asiantuntija-apua, että älä yritä tehdä ja ratkaista kaikkia asioita itse, vaan hyödynnä, hyödynnä asiantuntijoita apuna, jotta varmistaa, että homma menee oikealla tavalla putkeen käytä aikaa määrityksiin ja työkaluvalintoihin, että oikeasti mietiä, että mikä on ne juuri meidän tarpeisiin sopivat ratkaisut ja teknologiat, niitä on kuitenkin läjäpäin olemassa, mutta on tärkeää miettiä, että mikä juuri meille sopii. Sitouta henkilökunta ja pyrin nimenomaan tuomaan jokaiselle yksilölle esiin se, että miten tämä asia sua auttaa, mikä se hyöty on juuri, juuri sinulle ja sitten kun mennään siihen käyttöönottoon, niin totta kai huolellinen vaihdistettu käyttöönotto ja huolehtia myös sitten koulutukset henkilökunnalle, että mikä on se heidän, heidän osa-alue siinä, mihin heidän pitää keskittyä. Kun ollaan tehty näitä kartotuksia teknologioiden käyttöönotosta, niin siellä yleensä nousee aika vahvasti se, että henkilökunta vastustaa uuden teknologian käyttöönottoa tai jonkun softan käyttöönottoa. Miten tämmöisessä tilanteessa sitten yrityksen kannattaisi alkaa niin kuin purkaa sitä ongelmaa? Että? No se on oikeastaan muutosjohtamista sinällään, että, että tekoälyhän mielletään mielletään esimerkiksi ihan ihan semmoinen maailmantalousfoorumi teki joitain vuosia takaperin tutkimuksen että heidän heidän odotuksensa mukaan niin maailmanlaajuisesti tekoäly vähentää 75 miljoonaa työpaikkaa vuoteen 2030 mennessä ja tässähän on tavallaan se muutosvastarinta mikä ihmisiä ihmisiä sitten ehkä, ehkä huolettaa, että että koneet tekee heidän hommat jatkossa pitäisi muistaa, että samaisen, talousforumin tota, tutkimuksen mukaan niin tekoäly tuo 133 miljoonaa uutta työpaikkaa, että nettovoitto on aika merkittävä, mutta ne työtehtävät muuttuu erityyppisiksi, että se vaatii, vaatii tietysti tekijöiltä sitten joustavuutta niin kuin omassa ajattelussaan ja mukautumista siihen, että sitä Samaa, samaa tuttua hommaa ei ehkä huomenna tehdäkään siinä muodossa, kun sitä tehtiin, vaan se tehdään vähän eri muodossa. Kyllä. Onko Teemulla lisättävää? No joo, tuossa oli todella, todella hyviä pointteja jo, mutta nimenomaan on tärkeää se sisäinen myynti tehdä tässä oikealla tavalla ja taas mennä siihen yksilön arkeen, että miten se, miten se juuri sua auttaa siinä työssä ja nimenomaan tuoda se oikea kulma siihen, että ei ole tarkoitus korvata ihmistä, vaan on tarkoitus, että jatkossa pystytkin käyttämään aikaa siihen juurikin arvokkaaseen työhön, suunnittelemiseen, analysointiin, kehittämiseen ja sitten tietyt automaatit voi hoitaa, hoitaa sitten sen rutiininomaisemman asian siellä taustalla. Kyllä, me ollaan, ollaan näissä RPA- tai automatisaatioprojekteissa aika usein törmätty kyllä semmoiseen lievään pelkoon, että viekö tämä robotti meidän työt, mutta siinä kun on, on tota, otettu projekti ja automaatiota käyttöön, niin kyllä ne käyttäjät yleensä on vaan mielissään siitä, että pääsee siitä puuduttavasta hommasta eroon ja pystyy keskittyä sitten semmoiseen vähän mielekkäämpään tekemiseen. Kyllä. No nyt kun puhuttiin tulevaisuudesta, niin miten näette, että tulevaisuudessa teknologiat kehittyy ja minkä tämä softamaailma on menossa? Kyllä kai niin kun kehitys menee hyvin pitkälti samantyyppiseen suuntaan kuin tähänkin asti, että enemmän laajempia palveluita tulee isomman kohderyhmän saataville. Siis jos, jos mietitään jotain teollisuuden automaatiota 70-luvulla, kun se alkoi alko niin laajenemaan, niin öö, – Hintaluokka oli sellainen, että se oli täysin vaikkapa pk-yrityksen ulottumattomissa. Ja nyt sitten jos, jos mietitään vaikkapa teollisuus 4.0 tuomia mahdollisuuksia, niin hintalappu on merkittävästi pienempi, jolloin se on niin kuin isomman, isomman tota, kohderyhmän ulottuvilla helpommin. Kyllä. Onko teemulla täydennettävää? No joo, toi skaalautuvuus on yksi sellainen tärkeä asia, nimenomaan monesti kun puhutaan automaatioista tai tämän tyyppistä termeistä, niin se ensimmäinen ajatus on just se, että tämä varmaan maksaa aika paljon, mutta todellisuudessa niitä ratkaisuja nykypäivänä on huomattavasti paremmin skaalattu, että Kympeillä pääsee yritykset liikkeelle, jolloin se ei, ei, todellisuudessa ole mikään, mikään iso investointi ja toisaalta sitten ne saadut hyödyt niin maksavat hyvin nopeasti itsensä, itsensä kyllä takaisin ja Onhan se nähtävillä, että hyvin todennäköisesti yhä jatkossakin tulee enemmän ja enemmän uusia teknologioita, uusia järjestelmiä. Järjestelmiä Ja totta kai tekoäly on sellainen, minkä merkitys kasvaa ja melkein kaikissa alustoissa on nyt nähtävillä se, että tulee jatkuvasti uusia ominaisuuksia, jos se tekoäly, tekoäly on jossain roolissa tai kokonaan, kokonaan pohjautuu tekoälyyn, mutta datan merkitys tuskin koskaan taustalta häviää. Kyllä. Joo, nyt ollaan aika paljon puhuttu myynnistä ja markkinoinnista, mutta minkäs muunlaisia prosesseja yritys voi automatisoida ja minkälaisia etuja tulee automatisoinnista näissä prosesseissa? No jos, jos tässä ERP-toimittajan näkökulmasta sanoo, että jos, jos yrityksen ERP-toiminnanohjausjärjestelmä on tavallaan toiminnan sydän, se keskus, jonka kautta kulkee teollisessa yrityksessä tuotannon ohjaus, joka tapauksessa kaikissa yrityksissä pääsääntöisesti talouspuoli palkat, tämän tyyppiset asiat, niin siellähän on valtava määrä mahdollisuuksia automatisoida nimenomaan sitä rutiinityötä pois, vaikkapa jotain laskujen tiliöintiä, jotain jatkuvasti toistuvia asioita, raportointia, kaikkia tämän tyyppistä asiaa pystytään tekemään automaattisesti ilman, että kenenkään ihmisen tarvii käydä vaikkapa hakemassa jotakin raporttia tai tilastoa, se tulee hänelle automaattisesti kerran päivässä haluttuun aikaan ja, ja tota, se, se tehostaa sitä toimintaa merkittävästi. Kyllä. Onko teemalla lisättävää? No joo, jos taas markkinoiden näkökulmasta ajatellaan, niin siinä nämä samat lainalaisuudet pätee, että markkinoin automaatio mahdollistaa sen, että viestintä sille asiakkaalle on juuri oikea-aikaista, juuri oikea oikealla sisällöllä niin, että se tuottaa oikeasti sille asiakkaalle lisäarvoa. Ja taas sama homma, että se viestintä toimii, toimii kellon ympäri ja pystyy nimenomaan olemaan juuri sille oikealle asiakkaalle personoitua ja lisäarvoa tuottavaa, tuottavaa sisältöä. Kyllä. Onko Pasilla lisättävää? Joo, yrityksissä on usein useita, jopa kymmeniä erilaisia järjestelmiä, joista monista, etenkin ERP-järjestelmistä alkaa löytyä sitä automaatiota itsestään. Mutta se, että saadaan nämä järjestelmät sitten pelaamaan yhteen automaattisesti ja integroidusti, niin siinä on, on valtavasti potentiaalia sitten vähentää sitä ihmisen tekemää työtä. Kyllä. Mitkä on yleisimpiä haasteita ja esteitä, joita yritykset voivat kohdata digitalisaation ja automaation käyttöönotossa ihan kaikissa prosesseissaan? Mikä on ensimmäinen, mikä tulee aina yrityksille vastaan? No kyllä se yleisin ensimmäinen haaste on nimenomaan se muutosvastarinta ja henkilöstön, henkilöstön sitouttaminen siihen prosessiin. Et nimenomaan siinä on usein tietynlaisia pelkotekijöitä. Olisi sitten nimenomaan, että pelätään vähän sitä, että mikä se mun rooli on tulevaisuudessa. Toinen aika yleinen asia on se, että pelätään, että seurataanko minua nyt tarkemmin sitä, että mitä mä teen, mutta todellisuudessa on, se, että se ei tähtää siihen, että voitaisiin paremmin sua seurata, vaan että voidaan varmistaa se, että sä käytät sen aikasi paremmin ja nimenomaan poistaa niitä tiettyjä turhia, turhia rutiineja. Ja toki toinen on sitten se ajankäyttö, että kun lähdetään jotain uutta tekemään, niin totta kai se alussa vie sitä aikaa ja vaatii panoutu, paneutumista pikkusen enemmän ennen kuin ne alkaa ne hyödyt sieltä pikkuhiljaa sitten näkymään siellä arjessa. Kyllä. Mites Pasi? No, semmoisia asioita, mitä lähdetään automatisoimaan, niin ne, ne olisi hyvä olla semmoisia aika stabiileja, mitkä, mitkä pysyy samankaltaisena, tai on ollut samanlaisia ja pysyy jatkossakin samankaltaisena. Niin semmoisia asioita, mitkä, mitkä on kovasti muutoksen alla koko ajan, niin ne kannattaa ehkä jättää sitten ihmisten tehtäväksi. Kyllä. Jatkaako Jakke? Joo, tuo oli hyvä nosto. Eli käytännössä rutiinityöt, mitkä toistuu aina samanlaisina, ne on totta kai parhaita automatisoitavia. Ja kyllä näkisin, että tuo muutosvastarinta on varmasti se ykkösasia, mutta hyvänä kakkosena tulee kyllä mielestäni se, että aika usein oletetaan, odotetaan, että kun otetaan, kun, kun, kun otetaan joku uusi työkalu, niin se ratkaisee kaikki ongelmat vaikka se ongelma olisi jossakin ihan, ihan muualla, että tota, ruuvimeisellillä voi hakata nauloja, mutta se ei ole kauhean tehokasta. Se on totta. Onko teemulla lisättävää? No ei oikeastaan noihin, noihin mitä tuossa sanoin, ja nimenomaan allekirjoitan täysin, täysin myöskin tämän, että, että välillä se ajatus karkaa vähän liian kauas, että vaikka se automaatio tulee, niin ei voi, ei voi laittaa läppärin kanta kiinni kahdeksi tunniksi, vaan, vaan tota, vaatii kuitenkin sitä, sitä, osallistumista myös ihan, ihan kaikilla. Kyllä. Joo. No miten yritys voisi mahdollisimman hyvin varmistaa sitä, että nämä digitaaliset järjestelmät ja uudet softat integroituu heidän nykyisiin järjestelmiin mahdollisimman hyvin? Tuossa tuli jo aikaisemmissa kohdissa aika hyvin ajatuksia siihen, että hyödynnetään asiantuntijoita, jotka, jotka tietää sen, ei yritetä tehdä kaikkea itse. Pidetään keskustelu avoimena. Yleensä näihin asioihin liittyy monia osapuolia. Ja tota, se, että kaikilla on se sama tieto, niin se on yleensä paras, paras lähtökohta onnistumiselle. Kyllä. Onko muilla lisättävää? No, yksi sellainen tärkeää on, että, että kun sitä lähtee, lähdetään ottamaan käyttöön, niin suunnitellaan ne kaikki toiminnallisuudet kuitenkin niin, että sen oman yrityksen kautta, että ei ota vaan sitä automaatiota sisään ja ala pelaamaan sen mukaan, vaan miettii sen ratkaisun niin, että tämä on se meidän prosessi, tämä on se meidän kipupiste ja tähän me halutaan se ratkaisu, eikä niin, että yritetään koko omaa toimintaa mukauttaa sitten toiseen suuntaan, vaan että nimenomaan se automaatio tuodaan tueksi siihen omaan tekemiseen. Joo, tässä tuli kyllä tosi hyvin, tosi hyvin pointteja. Ehkä voisi lisäksi vielä sen, sen mainita, että valitaan sellaisia työkaluja, mitkä, mitkä sopii siihen omaan tekemiseen, ja ei yritetä sitten yhdellä työkalulla saada kaikkea aikaiseksi. Että valitaan niitä työkaluja ja integroidaan sitten aina yhteen niitä, mitkä tarvitsee yhdessä kuulua olla. Kyllä. Kiitos keskustelijoille Jakelle, Pasille ja Teemulle. Ja tämä podcast on tuotettu osana Euroopan osarahoittamaa Innokaupunki-hanketta, jota osarahoittaa Seinäjoen kaupunki. Ja minä olin Merja Mäki-Pelkola ja kiitän teitä kuuntelijoita tästä podcastista. Kiitos.